Vaterix Oy on dynaaminen, voimakkaassa kasvussa oleva edistyksellisen ympäristöteknologian yritys. Laitteidemme ja järjestelmiemme suunnittelussa ovat etusijalla aina energian ja luonnonvarojen säästö sekä koko elinkaaren aikaiset kustannukset. Toimintamme kattaa kaikki teollista ja projektitoimintaa harjoittavan yrityksen eri osa-alueet. Osaamisalueisiimme kuuluvat suunnittelu, tuotanto, myynti ja markkinointi, projektitoimitukset, asennus, huolto sekä tarvittaessa etävalvonta ja etähuolto. Vaterixin toimintaa ohjaavat seuraavat laatuperiaatteet. Pyrimme tekemään asiat kerralla oikein. Teemme tehtävät kunnollisesti ja huolellisesti. Tuotamme laadukkaita tuotteita ja annamme erinomaista asiakaspalvelua. Vaterixin T&K-tiimille on kertynyt vuosien mittaan yli 30 patenttia, suurin osa kansainvälisestikin tunnustettuja. Kaikki Vaterixin suunnittelemat laitteet ovat läpikäyneet perusteellisen testauksen sisä- tai ulkoaltaassa, jolloin suoritusarvot on varmistettu moneen kertaan. Ilmastustestit suoritetaan amerikkalaisen ASCE-standardin mukaisesti. Suunnittelemillamme ja valmistamillamme tuotteilla ja järjestelmillä ilmastetaan, hapetetaan, sekoitetaan ja jäähdytetään vettä. Vesi voi olla joko luonnon, prosessi- tai jätevettä. Jätevesistä käsittelemme sekä kunnallisia että teollisia jätevesiä. Pienemmät laitemallimme soveltuvat erinomaisesti luonnonvesien eli järvien, jokien ja lampien hapetukseen. Vaterix on markkinajohtaja Suomen järvien hapetuksessa. Luonnonvettä on myös kalankasvattajien ja ravunviljelijöiden altaissa, jotka niin ikään kaipaavat ilmastusta ja jäähdytystä. Ilmastus ja jäähdytys ovat oleellisia tekijöitä myös golflampien vedenlaadun parantamisessa. Ainutlaatuisilla Airit-ilmastimilla saavutettavia etuja kunnallisessa jäteveden käsittelyssä on useita. Suurimpana niistä on selkeästi alhaisemmat energiakustannukset. Säästö jätevesilaitoksen sähkölaskussa on 30–40%. Esimerkiksi 32 000 asukkaan kaupungissa, jossa jätevesilaitoksella ei ole typenpoistovelvoitetta ja ilmastusaltaat ovat 3 metriä syviä, on vuosittainen säästö 34 000 euroa pohjailmastukseen verrattuna. Airit-ilmastimien vähäisempi huoltotarve, vuosien mittaan tasaisena pysyvä ilmastusteho sekä allasta tyhjentämättä suoritettava huolto tekevät ilmastusteknologian valinnan helpoksi asioita teknistaloudellisesti ja objektiivisesti punnitsevalle päättäjälle ja suunnittelijalle. Happipitoisuus on jatkuvasti optimaalinen ilmastimen ollessa kytkettynä suoraan happimittariin ja taajuusmuuntajan Ox-Control-ohjelmisto säätää ilmastimen kierrosnopeutta portaattomasti kulloisenkin hapen tarpeen mukaan. Tämä suora takaisin kytkentä happimittariin edelleen edesauttaa Airit-ilmastimien energian säästöä. Vaterixin kehittämä taajuusmuuntajassa toimiva Ox-Control-ohjelmisto mahdollistaa myös eripituisten ilmastus- ja sekoitusjaksojen käytön. Pyörimissuuntaa vaihtamalla Airit-ilmastin toimii myös sekoittimena. Tämä on ratkaisevan tärkeää esimerkiksi rengaskanavissa vaahdon liikkeelle saamiseksi tai panosperiaatteella toimivissa kyläpuhdistamoissa ilmastus- ja sekoitusjakson vuorottelemiseksi. Automaattinen potkurin puhdistussykli on vakiona kaikissa taajuusmuuntajalla varustetuissa Airit-ilmastimissa. Imuputken ansiosta Airit-ilmastimien käyttöalue on paljon perinteisiä pintailmastimia laajempi. Aina 7 metrin allassyvyyteen asti voidaan olla varmoja, ettei liete laskeudu altaan pohjalle, vaan imuputken avulla vesi saadaan tehokkaaseen kiertoliikkeeseen. Yllä mainitut asiakasedut saavutetaan teollisuuden jätevesien puhdistuksessakin. Tukkeutumaton rakenne, kapasiteetin joustava lisäys allasta tyhjentämättä sekä toimintavarmuus ovat Airit-ilmastimien teollisuussovelluksissakin esille tulevia ominaisuuksia. Tyypillisiä Vaterix-ilmastimien käyttökohteita ovat paperi- ja selluloosateollisuuden tasaus- ja varoaltaiden ilmastus sekä elintarviketeollisuuden jätevesien esi-ilmastus.
Myös jätekeskusten ja jätteenkäsittelylaitosten suoto- ja valumavesien ilmastuksessa Vaterix on saavuttanut markkinajohtajuuden Suomessa. Denit-tuotteemme on yhdistelmälaite, joka pystyy sekä sekoittamaan että ilmastamaan. Kauhavan kaupunki päätyi käyttämään jäteveden puhdistamossaan 2 Vaterixin Denit 440, jotka sekoittavat vettä jatkuvasti ilmastusaltaan reunoilla, estäen lietteen laskeutumisen ja tarvittaessa ilmastavat vettä pohjailmastuksen lisäksi. Mixit-sekoittimet ovat rakenteeltaan yksinkertaisia ja luotettavia. Niissä on lyhyt akseli ja vain yksi potkuri, joten kuluvia tai rikki meneviä osia on vähän. Sekoitusefekti ohjataan altaan pohjaan sekoitusputken avulla. Mixit-sekoittimet voidaan jälkiasentaa nopeasti altaan reunalle allasta tyhjentämättä. Pisaroiden koko ja jakauma sekä suihkun muoto ovat ratkaisevia tekijöitä Coolit-jäähdytinten suunnittelussa. Vaterixin ainutlaatuisia Coolit-jäähdyttimiä käytetään muun muassa kasvihuoneiden jäähdytyksessä ja metsäteollisuudessa. Tällöin kokonainen yli tonnin painoinen jäähdytystorni voidaan korvata 2 vain 80 kiloa painavalla Coolit 8000 jäähdyttimellä, jotka jäähdyttävät esimerkiksi 60 asteista vettä yhteensä 8 megawatin teholla. Golfkenttien lampien ilmastusta varten Vaterixilla on 3 eri mallia: Airit 70, Airit 70G ja Corona Borealis. Monipuolisimmassa Corona Borealiksessa yhdistyvät tehokkaan ilmastuksen ja jäähdytyksen lisäksi näyttävä suihku. Airit-ilmastinten tukkeutumattomuus, veden laadun tehokas ja nopea paraneminen sekä kevyestä painosta johtuva helppo siirrettävyys lammesta toiseen ovat asiakkaidemme antamaa palautetta golfkenttien lampien ilmastuksesta. Kalan kasvattajille ja ravunviljelijöille soveltuvat tehokkaaseen ilmastukseen parhaiten Airit Micro ja Airit 70. Mikäli halutaan painottaa jäähdytystä, mutta silti myöskin ilmastaa, ovat Coolit 2500 ja Coolit 8000 oikeat valinnat kalankasvatusaltaisiin. Vaterix. Kun tarvitsette energiaa säästävää ja kokonaistaloudellista ilmastusta, sekoitusta tai jäähdytystä. Puhtaampaa vettä vähemmällä energialla.